Joo, eli me tehdään paljon tosiaan projekteja tuolla maailmalle. Meillä on isoimpia asiakkaita on Wärtsilä, Valmet, Andritz ja Neste Engineering Solutions. Hyvin paljon erityyppisiä, että on lyhyitä hankkeita muutamista viikoista muutamaan kuukauteen ja sitten pitkiä projekteja, jotka kestää aina toista vuotta, jopa kahta vuotta. Kansainvälisyys näkyy hyvin pitkälti niin kuin projektikohteiden muodosta. Itse asiassa me ollaan oltu tekemään töitä yhteensä 107 maassa tämän firman historian aikana, mikä on aika iso numero. Varmasti meidän niin kuin ammattilaisille niin mielenkiintoista on se, että pääsee tekemään erilaisten teknologioiden kanssa hommia ja erilaisten työkulttuurien kanssa töitä. Ja sitten tietysti se, että ne on tosiaan projektikohteet sijaitsee ihan ympäri maapalloa, niin siinä pääsee näkemään uusia paikkoja.